drone baby. No niin, siitä oli hyvä aloittaa. Kyllä, no niin, hei, päivää kaikki. Moi. No joo, elikkä tosiaan uutta Minecraft-mappia jälleen kerran. Loistava mappi. Tää oli muistaakseni nimeltään Legend of Zelda Templars of Hyrule. Ja tuota Hyrule Templars. Hei. If you can read this, you have not set your graphics settings to fast. Voitko lukea tuo? Voin. Pitää laittaa grafiikat fastin. En mä haluu! En mäkään haluu, mä haluun hyvät grafiikat. Onks pak? Mä laitoin ne fastille, mikään ei muuttunut. Eikö niin nykyisin ei muuten fasti enää voihan lehtiä? Se johtuu siitä, että mun on toi Optifine nämä tässä ne. Eiku, oikeesti se Minecraftiin muuttuu se, että ne fasti ei voihan lehtiä. Eikö ne voi vaihtaa erikseen sitten? Voi. Nauteri. Kun ne on hirveen näköiset. Ne onkin. No, mennään näillä. En mä haluu, onks pakko? Tässä on 1001 ääntä. Tää näyttää niin saatana rumalta, niinku siis tää... Okei, ne koplasta näyttikin itseasiassa ihan samalta. Okei, eli yks jotta mikä pitäis olla PvP pois. Se on pois. Se ei ole päällä. Perhana. Elikkä, tässä nää ohjeet on, että seurataan kaikkia kylttien ohjeita. Laita grafiikat fastille. Pitääkö se nyt sitten laittaa? En laita, mie pidän vittu. Minä en hyväksy fastille. Se näyttää niin karsealle. Ei pysty. Fansillä mennään. Jotain ihmeen toukkeneita voi tulla vastaan, niitä kannattaa kerää. No on niinku siinä pelissä kerällään siellä hämääkkiä. Tuommoset tiitit ja vastaavat, ja niitä siinä, voi vaihella. Okay. Ja sulla kerrotaan, voit rikkoa blokkeja. Käytä sänkyä, voit vaihtaa spawn locationin. Mitä nytten taas? Tarkista, että pilvet on pois. Kuka sitä pilveä nyt siellä? Vähän. Pilveä ei nyt pilveä yhtään. Nyt ei pilveä. Pilvet kannattaa itse asiassa olla pois, koska voi olla, että on niinku... Hei. Hetkinen. Hey, you do not have permission. Kill me, please. Ja spread. Sitten pysytään niinku porukassa. Elikkä yksi ei lähde soolo olemaan. Luisi on jeesus, kato tänne. Noniin. Kato, Luisi on jeesus. Ja sitten osta vaan niitä, mitä tota... Sanotaanko ostaa ja käytäis skypeen, ei käytetä. Mikä se skype on? Me rikotaan joku, kuinka monta sääntöä me nyt jo rikotaan siitä? En mä tiedä, liikaa. Liikaa, skype. PvP pois. Ja kaikki monet pois. Mun täytyy se tarkistaa toi. Take off, musiikki on poissa. Ne on pois. Ja vaikeasta se on mikä tahansa muu paitsi. Siis hetkonen, turn Minecraft music off, but keep on sounds. Lähdetäänkö liikkeelle? Jop. Yes. Hieno kultainen. Mä onnistuin laittamaan... Do it alone. Mitä sinä sanoo? Miksi sinä paikata tämä kidnappaus? Päästäkää meidät pois. Sitä pysty lyömään! Sinä kuola nytten. Sillä on iso päivä osuus siihen. Mä pysty lyömään sitä. Miten sä et voi lyödä? Mä voin. Okei, okay, ehkä me katsotaan tappaa meidän isäntää täällä. Käy varmaan huonosti. Kauan tää kestää. Ole hiljaa, kerro nopea minne meidän pitää mennä. Hei hei arvon herra, hei hei tavilukos perha. Niin ei sit pääse, ensinnäkin koska se on taulu. Pitäis olla avain, se on niinku lukko Zelda-peleissä tällanen. Hero of time, so he can safely mature into the savior Hyrule needs. Okei, tota mies. Se ei miltä visi... Noniin. Sillä on vaikeuksia seurata meitä, sen pää kääntyy koko ajan. Hello. Siis asia, mitä mä vihaan peleissä. Tämä.
Unskip public cutscenes. Tervetuloa. No niin, me ollaan melkein valmiita. Meidän pitää mennä omiin heimoihimme ja sitten me ollaan tyytyväisiä. Okei. Minä otan oikea, koska sinun sinistä. Minä lasken teitä. Hyrulen feitti on teidän käsissänne. Okei, mä otin tämän keskimmäisen. Olen paikoillani, olen peruna. Tän on sieniä. Mä oon sit vissi porkkana. Mistä tää siemeni porkkana? Mä en sanonut mitään perhana. Hei, täällä on sänky. Ruokaa! Mulla hävis... Mulla on pieni ongelma. No. Mun vierestä hävis kaikki, kun mä menin tähän sänkyyn. Mitä? Ei, kuvikoi. Ai, nyt tuli takas. Hei, täällä on uuni, olisiko se ruokaa? Nyt on armorit ja ruokaa, hienon näkö. Oi jumaa, tyylikkät armorit, mut hei, täällä on kirja. Hirvoi. Ei ollut kenkiä meikäläisen, miten teille? Ei ollut mullakaan. Tällä kirja, mitä kirjassa lukee? Pressing a single button, hieno achievement. Hyrule a history, no, joo, 19 sivun mä vissiin luen. Hyrule history, se on tyyli se Zelda-peleissä tuli sellanen käsikirja. Missä mä olen? Mä en tiedä. Uiper, okei, mä oon täällä miettä. Musta tuntuu, että jonkun teidän pitää avata mun ovi. Hei, Joppi. Hello! Hello! Hei se arkku. Joinks kaksi rupiinia? Apua! Mä oon jumis! Eiku juokset vaan jumis sieltä niin. Mä pääsin pois, kiitti. Se ei äsken vaan toiminu. Missä helvetis mä oon? Mä en tiedä mitä meidän pitää nyt tehdä, mutta meidän pitää tehdä jotain. Täällä on laatikoit. Hei, täällä on Violetti, mitä Violetti? Violet, I'm so excited! I'm so excited, hot surprise are always so good, okei. Ei kuka sä oot ja miksi mä en voi puhua sulla? Miksei vaan mennä silleen, että miksei vaan mennä silleen, että tämä on ryöstö, antakaa tavarat tänne. Ei vissi tykkäsi. Mutta ajaa perses, kun mä en tiedä, mihin pitää mennä. Ei, täällä on vipu. Onko siellä sokkelossa, missä nää teleportaat koko ajan? En. Täällä on vipu. Oh. There's nothing here. Se on oikeesti liikkus. Rain science my... Onka nyt liipente... Okei, nyt mä oon nyt sit vissiin siellä sokkelos. Toni, sitten juokset vaan jonnekin. Link's house. En ole. Hei, Joppi, paikka. Joppi, paikka. En. Kato vasemmalla, taakses. Hei, mä näen Jussin tuolla takana. Hei, täällä on rupii. Täällä oli kaksi rupiniaa. Link's house. Link's house on Linkin talo. Extra sword story. Mulla on muuten alkuperäinen. Invalid Link. Mitä nyt menittää? Tuo kuulostaa hyvin pelottavalla. Right, left, straight, left, right, out. I am throwing you apple, what can I buy with apple? Okei, se vissiin tykkää. Tää vastaa sillä uuden iPhone. MITÄ SE SANOO?! Okei, miksi mä painan uuden? Rupii. Tähän löytyy aatteita. Shut up! Hei, sä voit ostaa sä voit ostaa varmaan ailautasen sillä. Ailautas, niin. Voi sä taivuttaa. Voi! Miulla on jo ailautana, mut mä en uskaltanut taivuttaa sitä. Täällä on joku. Mitäs täällä löytyy? Tää mun ruoka on niin helkutin ravitsevaa. Tervetuloa Harvardin kauppaan. Osta yksi kenkä, saat yhden ilmaiseksi. 3 rupiinia per kenkä. Hei. Harold! Moro Harold. Eiks tää Harold ollu viime mapiskin? Kyllä. I'm practically gifting away, giving away. Hello. Hello Harold. Okei. Okay. Buy one shoe, get one free. 3 rupees per shoe. Mulla on 1 rupii. Tää on niinku cheekin joku isä. Everlasting Enchantment verko 9001. It's all night outside. Mäkin ostin itelle tämmöset kengät. No kiva, kun mulla ei ole mitään. Mulla ei oo nyt rupiit riittävästi. No mä pärjään ilman. Paljon sulla puuttuu? Mulla on 1. Noni. Mullakin on 1. Fuck. No mä pärjään ilman. Mä oon parempi kuin työ. Deku trio siinä. Mä rikoitan mapin. Mitä näin? No. Mä en teleportannu. mä en näe sua täällä. No mä teleportasin, kun sä tulit sit pois. Mikäs täällä on? Siellä on Dekulterin normipelissäkin. Tää on niinku kopio siitä sen Ocarina-taimin kartasta. Ja katsotaan, mitä siinä lukee. Tarvitsis miekko, jos me tonne mennään, siellä voit olla turpaa. Sword and some boots. I won't go this with the sword and boots. The great Dekulterin. Eli Juuselle pitää hommata kengät. Ei oo pakko, ei oo pakolliset. Ne vaan voit, mä varmaan kuolen niin saatanasti ilman niitä. Boot in. Mute navi. Hei, tässä pystyy hiljentämään navi. Shut up! Hiljenee! Harold Potter. Harold Potter. Täällä on kirjan nimi on Harold Potter. Voi jumala. Harold! Harold jumalauta! Harold senkin terroristi! Harold!
Ei tullut mitenkään mieleen se. Ei tullut yhtään mieleen, there is no learning curve mappi. There is no learning curve, ei koska kuultukaan. Mikä se semmonen on? Ei oo miekkaa. TORMATTI! Mitä te teitte? Mitä te teitte? Me ei halua, että tästä tulee holloks. Hey, listen, hey, listen, hey, listen. En pitää etsiä vielä kenkä, eikö por, mikä por, ei. Mä ajattelin etsiä miekan täältä jos. Arron! Täällä päin muistaakseni. Lockbreaking reading signs can be useful. Ha. Harold, miksi Harold nyt huutelee? Oletko mie menin puhua sille. Mutta voisiko joku käy vetämässä sieltä linkin talossa sitä vipua? Ai sit mikä huutaa? Ei, siis se, missä oli se extra treasure chest, se. I'm so siellä excited. Yllällä. His surprises are always so cute. Joitsi. Siis tuo, missä päin se on? Se on tuo viereinen talo. Niin, tuo viereinen meidän vasemmalla. Tai tuolla edespäin. Käyvettä sitä vipua, niin katsotte lähteä tänne blogit liikkeelle. Loppuu ruoka, siis tämä näin. Hei, joo. Siellä on se vipu. Hei, nyt avautu, joo. Mullekin kelpaisi tämmöset nää rupiinit. Aa, tää menee tällaseksi. Missä te oot? Me pitää varmaan ottaa juisia tänne. Me ollaan täällä... Ei, hello, hey, listen, hey, listen, shut up! That's me, dude. Hyppä sinne päällä. Okei, mä hyppän täällä. Get over there! Hey. Joppi, sun pitää pysyä siellä. You have to stay there. Joppi, en nyt ole vielä ihan ymmärtänyt tätä pelin ideaa. Hieman jäissä. Mitä sä teet, Joppi? En tiedä, typaisin. One does not simply. Niin, sä voit mennä. Noniin. Nyt. Mä käyn katsomaan, mitä tapahtuu. Miekat voivat rikkoa kopwebsejä ja jopa ruohoa ja siemeniä. Se on ruohoja, että saadaan siemeniä. Okei, mulla on miettel. Gimme! Se on mun nyt. So long, sekos. On okei. Kokiri sword. It's okay to borrow it for a while. Yay. Normi pelissä, mutta kun hakkaa tuota ruohoa, niin saa rupineja. Saaks sitä ruohoa hakata? Ah, siinähän luki, että it's okay. Ei mitään papuja löyty. No siis. Niin siidit on kans jotain itemmin, mitä voi vaihdella. Nekin tässä on maksuvälineitä. Joo, mulla on nyt 4 siidiä. Mulla on yksi pappu. Mikä tuon näyttää muuten ihan herneelle. Niin näyttää. Perhana riskini. Ainako omena pitää kuluttaa. Hello! No niin, lähdetäänkö liikkeelle? Lähdetäänkö eteenpäin? Joo. Hyvä nää. Saaks näit rikkoa? Okei. Okay. Mitä sulle käy muuten sulle kenkiä? Katotaanko. Sattuu niin saatanasta. Mitä enchantteenis? Oh, fuck! Siinä on oma enchant. Mikä perhana? Templar! Minä kuolen tänne! Niin vaikea puhua! Täällä on vähän kopepiä. Hieman on kopepiä. No mitä on, täällä on Forrest Tump. Hei, te menitte puu sisälle. Tää puulla on sanottava. Oh shit. Älä! Tää on niinku kopio siitä alkuperäisestä Ocarina of Timein sitä ekasta Dunkeonista. Onko oikeet? On, siis on ihan saman näköinen. Siinä piti niinku heittää tulta tuohon kopepseihin, niin sinne pääsi sinne alapuolelle. Tosin mä en tiedä, pystyykö tässä vaan rikkomaan ja menemään sinne. Täällä on jotain nappeja, mitä pitää painaa varmaan. No, käyvis katto. Kaksi ovea, jotka on lukittuna. Täällä on niinku ympäriinsä tämmösiä... Mikäs sä olet? Täällä on erinäköinen blokki. Ei joku ovi avautu vieressä. Mä hyppäsin pressure plateille. Joo, no mä menen sinne. Okei, missä sinne mä painan nappia. Mikä sit on toi? Niin, täälläkin on sellasia. Nää on. Avautuiko siellä kovi? Ei. Ui, täällä oli pieni parkour-osuus. Dyn dyn dyn. Onneks mä en mennyt sinne. Ja. Mä löysin joku toukkeni. Aha. Hyvä. Sitä ei voi syödä. It cannot be eaten. Avatkaa ovi! Ai niin, oota, mä oon tulossa. I'm coming! Onko se ovi tämä ovi kenties? Joo. Yes. Mutta siellä on muutamissa kohdissa täällä on tommonen iron blocki, jonka päälle pääsee. Joo, täällä on esimerkiksi yksi. Varmaan kaikkien päälle pitää mennä, niin se avaa nuo ovet ja niin poispäin. Oisko näin?
No, siinä on yksi, joo. Rakleitti. Tota, missä täällä okay. on sitten kolmas? Ylfi siitä ylös. Joo. Ovesta. Tänne, joo. Se ilmeisesti ylös. Ja... Täällä on joku no pressure plate, onko se tämä? Hyppäs siihen päälle. Mä oon tässä. Mitä mun pitäis tehdä? Luitsi, mitä sä teet? No mitä mun pitää tehdä? Hei, kun ovi avautuu. Sama ovi, mistä sä menit jo. Eikö täälläkin ole pressure plate? Ei, täällä on kolme pressure plate. Mä syppää perhana. Parkour. Ei, onko täällä parkouria? Ei, hyvin lievää sellaista. Hei Joppi, tuu tänne. Täällä on tää yksi mikä rautablokki, tuu sen päälle. Ani muu, no, minne? Se. Tänne taakse. Tai sinne, just sinne. Minne oli täskä menossa. Just. Miten mä täältä pääsen mihin, kun ovi on kiinni? Mä en ottais tehnyt mitään tuu viikkoa, ei se mitään. Hetkinen, katsotaan pääsenkö mä takas sinne. Hei, täällä kupipuu. Ovi avautuu, noniin. Täältä vissiin pääsee. Hei, päästään kiertää täältä näin. Täältä pääsee kiertämään, osin oven meille. Tulkaa kaikki tänne ylös. Näin. Näin sä putoo tänne alas. Siellä voi käydä, siellä ei ollu mitään. Aa. Paskamesta mut tuli. Älä feilaa parkour-osuutta, Jutsi. Älä kuse sitä osuutta. Täällä oli kolme pressureplay. Minä en tuolla pidä tästä. Annakka tänne. Mä otan sit eka. On paras. No niin, yes. Kohta menee kiinni. Näin. Täältä pääsee ylöspäin. Ois nyt sanonut, että täällä oikein sovii. Täällä on mutta ihan mukava sieltä koppeppejä. Ja se ovi, siis mehän vissiin juosti just sitä. No ei! Ei, teemme hypäät tuonne. Jaha! Kuiiiiiuu! On paska! Ja mä putosin ohi, voi vittu! Ottakaa hetki, mä valun näissä kopvepeis ne. Okaa. Wii! Don't fail the parkour! Moi. Okaa, oh miten hidasta. Ei, mä ite jumissa täällä. Päästiin eteenpäin. Share the load. Enempä perhana. Näin. Missä se nyt on? No niin, katotaas. Mitäs täällä lukee? Share the load, okei. Okay. Hello? Oo, mä hukun. Joku menee sinne pressure plateille. Hei, teidän kahden pitää vaihdella siinä pressure plateen välillä. Tai sitten toinen menee pressure plateille. Niin, toinen ottaa siinä, niin. Sano, kun sulla pitää päästä pois. Joo. Niin, okei. Okay. Noni, me ei ottaa ilmaa. Että hyppää sen pressurplatin päältä pois missään vaiheessa. Et silleen, kun toinen on siinä. Nyt, tuu jo takas. Mä voin parkour puolen täällä. Joo. Tässä pitää tehdä silleen, että sä kerkeet just sitä kamaa siellä, niin mä en ehkä huku sillä väliin. Niin. Oi, Dan. Ei mitä, saaks sä painettua sitä? Niinku nyt hukkuu! Ei! Hyvin ei, kovasti rupeaa so hukkuu! Long, seconds. Hei, mitä sä sait on kaikki auki! Mihin vittu se läks? Se sai sen auki! Nämä ovet! Mä vedin vivusta! Se sai sen auki ennen kuin me kustiin tän! No niin, miks mä en voi lyödä Joppiin? Mikä hito tää? Mikä sä oot? Mikä tää iso perunaseinä on? En mä tiedä. Vitu paska! Oh! Siin mentiin muuten syvää, kun hyppäs siin veteen. Syvää vettä. Mitä täältä löytyy? To continue on this road, you must enter the true code. The door will open and you'll meet me. Through the death and the server, how many have died? Ponte, just how many are... Fuck you! If I hit two of you, how many get through? Otetaan veikkas, mä panen kolmosta. Tota... Oliko se oikein? Se ei ollut oikein, koska mitään ei tapahtunut. Mut jos se syö kaksi meistä, monta jää. Oisko yksi? Yksi, kolme, kaksi. Hetkinen. Nyt yksi. Se pitää varmaan restarttaa jostain, koska sä kusit sen. Se on kolme. How many have died? Describe the number you and you will see. Pointed the door will open and you'll meet me. True. Death, they survive. How many have died? Pointed and stone, how many do you own? Eli se on... Hetkinen, pointed and stone, ne on nää miekat. 3, 3, 1.
Eikö... Joo. Moni on kuollu? No, en minä tiedä. 2-3, niin. Itse me ollaan kuollu. Siis, se ei oo se. Se on kompo tää kommo. Eikö se ei täällä on nollaa? Ei niin. Siis... Tässä... Monta niitä zombeja oli? 2. Se on 3-2-3. Ei 2-3-2, anteeksi. Mä en nyt tiedä. 2-3-2. Mä hakkaan tätä koko ajan 3-2-2-3-3. Siinä 3-2-3-2-3-2-3-2. Mä pitääkö tässä perus, että mä hutasen vaan jotain. Tulee vaan mieleen se yks la... Mitä? Mitä? Mitä tapahtuu? Mä hakkasin yköstä randomilla ja se ammattu se opi. Vittu tää peli on kyllä hyvä. Me rikataan nää mapit aina. Kyllä. Hyvin toimii. Miks tää näyttää ihan retron kodilta? Retron kodilta? Tää on kopioitu. No motsau se! Tää näyttää ihan silt se uhrausalttarilta. Sä... Mitä sä teet? Miks sä... Mitä täällä tulee vittu? Sillä on nimi, älä tapaa sitä. Sillä on nimi, se on hyvä. Prinsessa. Miks okay. Sä tapoit sen? Ei oo enää. Mitäs arkussa löytyy? Ei mitään. Onko mitään? Bling! Bling! Bling kuuluu vaan sulle. Bling, bling, bling. Mikä? Hei, sieltä tulee kaveri perässä taas! Perhana, äläpä tulla. No! Ui, saatana! Oh. Mä oon koppepis. Onneksi ne on sellainen... No, zero fucks given myystä oikeesti. Zero fucks given, I made this koppep. Eikö, mä otan yhä, mä otan, joo, I don't fucking care that you're killing us. Meillä on ongelma. No? Täällä on cobblestone. Sitä ei vissi saanut rikkoa vaan. No ei saa rikkoa. Perhana. Ei sen puolella, ei me pystytkään rikkoa sitä. Hei, mitä se joppi löysi? Annakko veikkaa, buslen. Ja mulla loppuu ruoka. Mä napi, liikkuu se stone. Musta onko, että joppi löysi jotain? Ei, Stone on paikalla. Mulla loppuu ruoka, onks mä ainoa? Mulla on 10. Mulla on 2 kalaa, ja näin ei oo paistettuja. Omena. Eikö mikä tuo tomaatti? Miks sä tippui alas? Mitä spawnaa lisää? Mikä on tämä ääni? Joppi, sun mikki heittää settiä. Tulkaa tänne pääsee. Ei, ei heitä. Tänne pääsee. Sinä et tuu tänne. Sinä et tuu tänne. Kus pois. Me tultiin sitä reittiä. Tultiin. Tultiin. Ei se, kun sinä päät tuu tänne! Tää on myy paikka! Me vittu! Sen päästään pois täältä. Näin! Can break! Grass! Cobweb! Minecraft! Stone Sword! No. Mistä nää cobwebit kasvoi uudestaan tähän? Ne spawnas. Ihmettä. Mitä helvettiä? Mikä tässä pointtin? Tää koble on kyllä täällä edelleen. Perhana, pitäis meidän rikkoa sille? Jumalauta! Ai sitä voi rikkoa. Siellä tuolla oli joku nappi. Kun ei näkö, näin miekät voi rikkoa vaan... Siis näissä miekoissa on käytetty sitä uutta juttua, mikä voi rikkoa vaan tiettyjä asioita. Joo, mä yritin käsillä niin. Hakata tuota cobblestonea, ei mennyt rikkoa. Ei meillä Adventuremodes. Adventure! Hetkinen! MITÄ HELVETTIÄ?! Mä painoin... AAAAH! Perhana! Mä painoin nappia, se vissiin auttoi jollakin tapaa. OI VITTU! Heiltä on koppepit varmaan kannattaa ottaa. Mä en vissi ollut sit ainoa kanssa, eikä ihan saatanasta. Kohmas no en sit ollu. Hei, reitti on auki. Mä säikähin niin saatanasti. Paino nappia vähän räjähti. Mä en sillä mitä helvetti tapahtui, sit hävisi koko paska siitä alta. Mä haluun ruokaa! Mullakin loppuu pian. Noni, mennään. Siit on joppi, se on vitu luutanu nää kaikki chestit ja silloinhan vitus ruokaa. Näin. Excellent Templar. Hei! Ei vittu! Eikä se mennyt takana! Sieltä pääs onneks pois. Yes. Eiköhän tästä jatketa seuraavalla kerralla. Kyllä. Me saatiin nyt tämä Essence of the Forest täältä näin. Onks tää ruokaa? Kun mulla on niinku 4,5 sydän. No. Pystyy läski syömään sieres. Kyllä. Tästä jatketa seuraavalla. Se on moro. Moro.